tämän kurssin aikana on muodostunut semmoinen kuva tästä tekoälystä ja sen suomista mahdollisuuksista ja uhkista, niin ehkä isoimpana uhkana on se, että me ei osata eikä ymmärretä käyttää sitä tilaisuutta, mikä meillä tällä hetkellä on. Ja sitten toisena, että me ei ymmärretä myöskään sitä, että meidän pitää pitää tästä hyvästä osaamisesta kiinni, koska se on mun mielestäni avain sitten siihen tulevaisuuteen. Se pieni riski. Tämä tietysti mahdollistaa myös varmaan aivan ennennäkemätöntä niin kuin rikollisuutta ja riskejä, mutta silti mä näkisin, että tämä on niin kuin kokonaisuutenaan loistava mahdollisuus meille ratkaista juuri niitä ongelmia, jotka nämä aikaisemmat teknologiat ehkä on sitten luoneet. Ehkä suuri mahdollisuus mun mielestä on saada meidän niin kuin yhteiskunnan päätöksenteosta reaaliaikaista. Eli me voidaan kerätä yhteiskunnan kehityksestä, yhteiskunnan tilanteesta dataa, analysoida se big datan analysointimenetelmillä ja tehdä poliittisia päätöksiä sen perusteella. Toki siinä on matkaa. Eli me tiedetään tällä hetkellä, mikä oli Suomen bruttokansantuote 2014. 2015 luku on vielä ennuste. Eli meidän täytyy päästä siihen, että me tiedetään, mikä on Suomen bruttokansantuote syyskuussa. Kyllä varmaan uhkapuolelta semmoinen herättävin tilannekuva tai uusi näkökulma on tullut tällä kurssilla sen suhteen, että ymmärtää, että sellaiset tahot, erilaiset vaikkapa rikollisorganisaatiot, niin myös ne tulevat ottamaan tekoälyn käyttöön. Ja tässä on varmaan edessä sellainen tulevaisuus, jossa yritysten ja organisaatioiden ja toisaalta erilaisten muilla vaikuttimilla toimivien organisaatioiden välillä niin erilaiset tekoälyjärjestelmät tulevat keskenään tulevaisuudessa taistelemaan. Jos mennään sinne vahvan tekoälyn puolelle, niin oikeastaan mahdollisuus rajattomat, että voisi ajatella tulevaisuudessa, että semmoisissa vaikeissa tilanteissa niin syöttämällä tarpeeksi dataa, niin saataisiin jonkinlaista pohdintaa ja skenaarioita vaikkapa omaan bisnekseen liittyvissä tulevissa tilanteissa, ja siitä sitten päätöksentekijä saisi jonkinlaisia parempia edellytyksiä tehdä oikeita päätöksiä, että hän pystyisi sen tekoälyn avulla oikeastaan jalostamaan jo valmiiksi sitä tietoa, mistä sitten esimerkiksi saamalla vaihtoehtoja ja niistä tekemällä valintoja sitten. No mä näkisin kyllä sen vision, että kone ja ihminen yhdessä on aina niin kuin parempi kombinaatio kuin ihminen yksin tai kone yksin. Ja se on antanut mun mielikuvitukselle ainakin niin kuin eväitä siihen, että minkälaisia mahdollisuuksia se voisi meille tuoda palvella paremmin asiakkaita ja tätä yhteiskuntaa. No ehdottomasti se kaikkein suurin mahdollisuus mun näkökulmasta on se demokratiakehitys, mitä me voidaan saada tekoälyä soveltamalla Suomessa aikaiseksi. Ja se hyppääminen sen digitalisaation epädemokraattisen vaiheen yli, josta meillä puuttuu taitoja suoraan siihen vaiheeseen, jossa me voidaan opettaa sitä tekoälyä palvelemaan meitä hyvin tehokkaasti myös niissä asioissa, jotka jää meiltä kansalaisina tällä hetkellä saavuttamatta. Tekoäly on luonteva osa digitalisaation kehittymistä, ja mä näen, että meillä on paljon mahdollisuuksia ajan kanssa saavuttaa, ja ehkä se uhka on se, että me käännetään enemmän uhkaorientoituneeksi kuin mahdollisuusorientoituneeksi. Me tarvitaan positiivista johtajuutta tässä asiassa. Turvallisuuskomitean puheenjohtajana tämä kyberturvallisuus on yksi olennaisimpia yhteiskunnan kannalta asioita, ja tekoälyn käyttö siinä kyberturvallisuuden osalta, niin sen näen erittäin suurena mahdollisuutena. Nämä valtavia mahdollisuuksia siis sinänsä, että tässä on maanpuolustuksen kannalta, niin siis ylipäätänsä tämmöisen päätöksenteon nopeuttaminen, ja jotta päätökset tehdään niin oikeaan tietoon perustuen ja jotta pystytään olla oikeaan aikaan oikeassa paikassa oikeilla välineillä, niin tämä on hyvin olennainen kysymys. Ja tässä on tärkeää tietenkin se, että me ollaan se, ketä on nopeampia tässä näin kuin vastapuoli. No ehkä suurin uhka on se, että me saadaan semmoinen yhteiskunta, joka ei kestä koossa. Ehkä suurin mahdollisuus on sitten se, että me saadaan yhteiskunta, jossa ihmisten osallisuus kasvaa entistä enemmän, koska tämä antaa suuria mahdollisuuksia tämmöiseen globaaliinkin kanssakäymiseen ihmisten kesken. Kyllä se musta tosi suuri mahdollisuus on meille kansakuntana saada uutta kilpailuetua, jos me kyetään niin kuin hyödyntämään se tekoäly antama potentiaali. Että kyllä se pienelle kansakunnalle on suuri mahdollisuus. No, kyllä se mun mielestä iso mahdollisuus on se, että miten me pystytään soveltamaan tekoälyä käytännössä ja miten me luodaan sellainen ympäristö, missä soveltaminen onnistuu. Suurin uhka on se, että tämän leviävän ilmiön turvallisuusnäkökohtia ei ajoissa
kyetä hoitamaan. Mutta se mahdollisuus, joka niinku helppokäyttöisyydelle tuo ihmiset lähemmäksi, niin on musta iso mahdollisuus myös yritystoiminnan kannalta, mutta myös ihmisten näkökulmasta. Kääntöpuoli on sitten tämä sama asia. Me ollaan lähempänä toisiamme verkossa, mutta mikä on todellisuus, kun asioiden manipulaatio on sitten aika paljon helpompaa. Me kuitenkin tarvitaan sitä ihmistä lähellä ja kaukana ja sitä todellisuutta ja luottamusta, jotta se potentiaali saadaan irti. Mahdollisuus ehdottomasti niin kuin näkisi tässä, että niin arvon saaminen siitä datasta ihan toisella tavalla kuin mitä me tänä päivänä pystytään tekemään. Tässä on teknologisesti aika rajattomat mahdollisuudet tuottaa uuden tyyppistä lisäarvoa. Suomessa suuri mahdollisuus on meidän pitkään kerätty monipuolinen ja varsin vakaa data. Jos me osaamme sen hyödyntää tekoälyn keinoin, niin siinä on meille rajattomat mahdollisuudet. Uhka on sanomani mahdollisuuden käänteinen puoli, jos emme huolehdi jatkossa meidän datan eheydestä ja sen riittävästä laadukkuudesta, niin kuin Risto Sillasmaa olen todennut, niin garbage in, garbage out, huonosti käy. Jos tekoälyllä pystytään ratkomaan syöpädiagnoosin mysteeri, niin kyllä pystytään myöskin tekemään veropäätöksiä tai sairausvakuutuspäätöksiä.